No niin. No niin, no niin. Ei muuta kuin mennään sisälle katsomaan. Mitä teippari on täällä saanut aikaan. Ainakin firman kalustoon on saatu väreihin. No niin. Päivää! Hyvää päivää! Kato. Teippari täällä vaan pyhänäkin painetaan. Pyhänä pitää siivoilla, kun viikolla keritty. Mitä? Oliko Poitsulla jotakin? Oho, täällä on tällaistakö? Vähän muistua viime kaudesta. No niin. Tai siis anteeksi tästä kaudesta. Käsipäivää, kiitoksia paljon. Mitenkäs ensi vuoden suunnitelmat on nyt? Oliko kovat? Justiin nyt viikonloppuna julistettiin uudet kalenterit. Että aika lailla paljon ajetaan talvella jo ja oli kisoja niin kuin, mun mielestä niitä oli toistakymmentä yhteensä vissiin. Niin. Joo, mitä pitäisikö yleisölle vähän kertoa, että sä oot ollut meillä mukana. Poitsun vehkehet on pantu sponsorit ja teippaukset kaikki kuntoon ja sä yleisesti ottaen sä teippaat. No, meillähän on pitkä yhteinen historia muutenkin. On kärryjä, autoja, kelekkoja, rossipyöriä, kaikkia mahdollista teipata. Ja rekkoja sä teippaat. Kaikki sulla on hyvät tilat täällä ja eikö sulla ole tarvittaisi rekoillekin tilat sitten aina? Että ja sitten jos ei ole, niin asiakkaiden tiloja. Niin. Paljon asiakkaiden tiloja. No ja siellä on mainosta kanssa. Jettiä pystytään teipata ja kaikkiin löytyy. No niihin vissiin saa nykypäivänä kaikkiin kaavat valmiit. Että todella helppoa. Niin. Joo. Eikö se aika lailla pääpiirtein tai no siinä? No tietysti onhan sulla vaatteet. Vaatepainatukset ja kaikki. Piipot. Vaatepuoli on vähän siinä vielä niin sanotusti. Se on vähän palvelu, että pääsääntöisesti keskitytään